moro. Eli nyt alkaa tämmönen tää mun videosarja, jossa minä kerron graffitin tekemisestä ohjeita kaikille aloitteleville graffititaiteilijoille. Eli ihan ekana kanttii hommata tämmönen luonnoskirja. Jotkut sanoo sitä sketchbookiksi, jotkut sanoo blackbookiksi. Mun mielestä se on luonnoskirja. Tuossa lukeekin sketchbook. Tää on ihan tämmönen ihan perus, kunhan siinä on paperia. Ja mielellään itse tykkään, että on nää kierresysteemit. Mulla on itellä tämmönen edellinen luonnoskirja, jossa ei ole näitä kierresysteemeitä. Tää on vähän huono, mä oon joutunutkin teippailemaan tätä, kun tää on hajonnut. Eli tämmönen. Siitä ei varmaan sen hirveästi enempää tarvi kertoa, koska eipä siinä paljon oo. Että jokainen kyllä varmaan löytää sen sitten, sen mistä itse tykkää. Yleensähän nää maksaa ihan muutamasta eurosta ylöspäin, että ei nyt hirveen iso sijoitus oo. Sitten tietenkin tarvitaan lyijykynä, jos on kumi tai erillinen kumi. Ja se nyt on se millä yleensä kannattaa aloittaa. Itse en käytä yleensä lyijykynää enää nykyään hirveästi, mutta siitä on hyvä lähteä. Sitten tietenkin tusseja. Mä tykkään itse käyttää ihan tämmösiä perustusseja noihin laineihin, eli linjoihin, eli ääriviivoihin. Ja näitähän on eri vahvuuksia. Mulla on tässä 0.1, 0.05, 0.1, 0.7. Mutta näitäkään ei nyt tarvi näin paljon olla, että aika hyvin riittää yleensä 0.5. Sitä mulla ei tässä just oo. Eli no, aloitetaanpa No, mä teen varmaan sit tolla 0.1 näitä, mutta sekin tulee vasta tossa myöhemmin tarpeelliseksi. Että näin. Ja tietenkin kaikki täytyy aloittaa sillä, että mietit nimimerkin. Mikä olisi hyvä nimimerkki? Se itse teen niin, että mä lähden miettimään hyviä kirjaimia. Eli näin. Laitat vaikka aakkoset ylös ja etit sieltä semmoset kirjaimet, jotka sopii sulle itelle. Mä tykkään eniten itse A-sta, E-stä, K-sta ja S-stä ja R-stä. Et ne on semmoset kirjaimet, jotka on mulle helppoja. Jokaisella on oma. Ja sitten yleensä graffititekijän nimet on nelikirjaimisia tai pitempiä, monesti viisikirjaimisia. Kolmikirjaimiset on oikeastaan sitten niinku jenginimiä. Ja sitten kun löytyy kirjaimet, niin kannattaa lähteä miettimään se, että miten mitä niistä saa, niistä kirjaimista. Nimimerkin ei tarvi välttämättä olla mikään oikea nimi tai mikään. Sen ei tarvi tarkoittaa oikeasti edes mitään, kunhan se kuulostaa järkevältä ja näyttää hyvältä. Eli itse kun olen valinnut tuosta noita kirjaimia, niin tein siitä sitten tommosen keso. Ei tarkoita mitään. Ja
Siinä nyt ei sen kummemmin mitään järkeä oo, mutta se näyttää ihan hyvältä. Sitten sitä on hyvä lähteä luonnostelemaan. Ja jotkut, niin kuin varsinkin itsekin, niin mä pystyn suoraan lähteä tekemään sen kirjaimen ihan vaan niin kuin piirtämällä tällain. Tälleen näin. Mutta tähänkin on eri tapoja. Mä oon kokeillut itse kaiken näköisiä eri tyylejä tehdä tätä hommaa. Ja mä oon sit päätynyt itse tähän, että mä teen suoraan yleensä mustalla tussilla tän. Mutta aloittelijan tosiaan kannattaa luonnostella. Itekin luonnostelin silloin joskus kauan aikaa sitten, kun tän homman aloitin. Eli noin, no viimeksi kun laskin, niin oli 15 vuotta suurin piirtein, mutta en tiedä kauanko siitä nyt on, kun mä oon ensimmäisiä tehnyt. Aika kauheitahan ne on. Ja niinhän se menee, ei sitä heti osaa. Joo, eli näin. Joo, sit helppo tyyli on tietenkin se, että tekee vaikka ihan ton K-kirjaimen. Lähtee siitä miettimään, miten sitä voisi muutella. Miten siitä saa ensinnäkin paksumman. Mä itse tälleen levennän näitä kirjaimia. Lähden leventelemään ja muuttelemaan niitä pikkuhiljalleen. Ne alkaa näyttää graffitilta aika nopeita. Eli vähän tyhmä, kun tein noin pienen tosta äsken. Elikkäpä näin. Sitten tää tussi voisi vähän niinku ehkä silleen tiekko niinku selventää tätä. Siinä on kirjain. Itse on aika paljon tehnyt semmosia, jos pitää tehdä nopeaa. Ihan niinku tällai suoraan graffitia. Niin mä teen tämmöstä kolmiota. Elikkä se on aika helppoa niinku silleen tehdä joka viiva. Tehdä kolmiona. Noin. Kolmio on aika helppo ja hyvä. Sitten tietenkin lähetään luonnostelee, muuttelee tätä. Monesti näihin saa niinku semmoista tietynlaista meininkiä sillä, että ne ei oo silleen niinku, jos ajattelee K-kirjaimen, niin sehän tavallaan tommosen niinku koulussakin opetetaan, että semmosen niinku neliön sisään tehdään se noin. Se on mun mielestä aika tylsä, että se jää silleen neliskanttiseksi, eli sitähän kannattaa sitten lähteä venyttää tänne yli siitä neliöstä, jolloin siitä tulee paljon mielenkiintoisempi. Noin. Eiköhän tällä pääse nyt jo liikkeelle, vai mitä? Haluat sä kahvi? Haluan. Että näin. Kiitti ja jatkuu seuraavassa osassa. Moi.